Jes, mulla on täksi kesäksi tarkoitus päivitellä tähän alamäkipyörään liutajuttuja vähän sillä ajatuksella, että kun taidot ei parane, niin paikataan sitä varusteilla. Ensimmäisenä vaihtoon lähti hyvin palvelu Racefacen tanko. Vaihdettiin toinen kuitutanko pari senttiä korkeammalla raissilla, eli vähän nostaa ylöspäin ajoasentoa. Se on tuntunut hyvältä. Mä oon käynyt pari kertaa ajaa sillä. Vaikka pysyy keskellä pyörää, niin on helpompi painaa vähän painetta tonne eturenkaalle ja saada lisää grippiä sieltä. Tuntuu olevan vähän trendinä tässä viime kauden parin aikana. Aika moni alamäkikuski on vaihtanut vähän korkeampaan cockpittiin. Dakota Nortoni taitaa ajaa semmoisella Easy Rider-tyyppisellä. En sano, että kaikkien pitää siihen vaihtaa, mutta on aika villiä, kuinka isoja vaikutuksia muutamalla sentillä stemmissä tai tangon raississa tai muussa on. Eli jos mahdollisuus on, niin kannattaa vähän testailla näitä juttuja. Sitten mulla olisi kaksi muuta päivitystä. Rimpactin chain damperi ja Rimpactin tuned mass damperi, jotka on menossa seuraavaksi testiin. Tässä jaksossa testataan Rimpactin chain damperi. Alamäki-ryskäämisessä on monelle tuttu käsite tämmönen pedal kickback, joka alkujaan ymmärrettiin ensisijaisesti sellaiseksi, että kun täysjousitettu pyörä niin ja alaspäin jousituksessa, niin ketjut liikkuu niin, että ne päätyy nykäsemään sua taaksepäin, mikä tarkoittaa, että sä tunnet sen polkimilla, kun sä meet töyssyjä pitkin. Ja Rimpactin kaverit, kun sitä lähti tutkimaan, niin ne totesi, että joo, kyllä se jousituksen asento vaikuttaa, mutta toinen, mikä itse asiassa vastaa tosi isosta osasta sitä polkimissa tunnettavaa kickbackia, niin on ihan puhtaasti se, että alamäkitouhuissa varsinkin, niin tämä ketju hakkaa niin paljon, niin villisti mennessään, että se aiheuttaa niin kuin jatkuvaa nykimistä polkimiin, joten ne julkaisi chain damperin. Täällä on liuta pieniä jousia sisällä, joka mahdollistaa, että chainringi pääsee liikkumaan. Eli kun täältä tulee niitä nykäisyjä, niin tämä pääsee liikkumaan pikkusen ilman, että tämä keskiosa, joka on kiinni polkimissa, niin pääsee liikkumaan. Toisin sanoen tämä toimii pienenä jousituksena väimentamaan sitä pomputusta sieltä. Tämä pitäisi lyödä paikalleen. Kuitenkin yksi haaste tässä on nyt se, että tämä on tämmöinen melko leveä jötkäle. Ja mulla on täällä niin kuin useimmissa alamäkipyörissä niin bashguardi, ja se on ihan kiinni tässä chainringissä, joten kun tää lyö paikalleen tonne, niin se koskee muutamaan pulttiin tuolla. Joten mä pääsen purkamaan koko laitoksen ulos sieltä ja sen jälkeen poistamaan muutamat prikat, jotka toivottavasti sallii just sen verran bashguardin siirtymisen taaksepäin, että tää mahtuu paikalleen. Katsotaan kuin käy ja sitten lähdetään mäkeen testailemaan. Mut te ette jaksa katsoa, kun meikäläinen ähkii ja kiroilee tuossa osia irrotellessa, joten käytetään vähän movie magicia, niin päästään hommiin nopeammin. Joo, nyt tässä näkee, kun tää on paikallaan, että mä pystyn pikkusen liikuttaa kampea ilman, että toi eturatas pyörii ollenkaan. Täytyy sanoa, että tolleen parkkiksella polkien hyvin erikoinen olo, ihan kuin olisi joku vaihtanut ketjun tilalle kuminauhan. Mennään katsomaan, miltä se tuntuu ajaessa. No niin, otetaan se eka vähän ryskäävämpi, niin katsotaan huomaako sitä jotain eroa. No kyllä todella huomaa. Oho.
Ihan kuin ois aivan eri rataa ajanut. Mitä helkuttia? Täällä on ihan törkeä vaikutus. Mitä hitsiä? En mä arvannut. Joo, siis se röllin alkuryskäys sen kalliorollin jälkeen tuntuu aivan täysin erilaiselta. Sä vaan niinku oot polkimillas ja... Huhhuh. Onpas siisti. Tosi siisti. Kai se ryttis seuraavaksi. Niin. Sitten varmaan ultimaattinen ryskäys, eli Ryttiksen kivikko seuraavaksi testiin. On kyllä kulunut ihan uusiksi tää osuus. No niin. Törkee hyvä. Huhhuh. Nyt Anne valkkas kyllä semmosen linjan, että oi morjens. No niin, mä viittin näyttää tosta chippikoodeja, mutta Tornarissa pyörii Club Tornari, jossa valmennetaan ja ajetaan vähän kisaa ja muuta sellaista, niin sieltä kun liittyy jäseneksi, niin saa tämmösen ajanottochipin ja täällä on harva se päivä, virallisesti kai niin kuin torstaisin, mutta harva se päivä on joku rata valittuna niin, että siellä on ajanotto livenä koko ajan, niin jos haluaa vähän kehittää osaamista, niin ei muuta kuin tämmönen ja kiinni tohon keulaan ja ajamaan. On kyllä semmoista ryskäämistä toi kivikko, että voi taas Bikeworksin jatkat olla happamana, kun mä vien kiekkoja suoristettavaksi sinne, kun pommitot läpi. Joo, se olisi kuulemma EK3 ja mä sain Jennin oppaaksi. Jenni on maailman rauhallisin mimmi, jonka mä saan todennäköisesti ärsyntymään ennen tätä rataa loppua. Noniin, mennäänkö ajaa? Hänää! Sinne meinas jäädä Jennin ketjut. Ai sä meet jotain tämmöstä. Aivan uusia reittejä. Siitä olisi pitänyt mennä suoraksi. Hyvä Jenni, come on!
Nice. Reitti menee hyvin, mutta melkein henki pois fistpumpilla. Ai. Mennäänkö peräkkäin vai haluatko valkata ihan oman vai? Mä kokeilen nyt eka tulla tosta. Mä en ikin tullut tosta, missä on toi niinku välitasanne. Vai pitäisikö mun mennä? Vedetään se highline kuule yhdessä tosta peräkkäin vaan. Mä menen sen silleen. Mä menen chillisti ja sä tuut perässä. Lopussa vaan jarrut irti tai etujarru ainakin. Tänne näin ja... Nice! Ei tunnu missään. Erittäin hyvä hei. Joo, täytyy sanoa, että en oikein tiennyt mitä odottaa tuolta laitteelta ja vähän skeptinen tietenkin, että millaista humpuukia. Mutta ei jäänyt kyllä yhtään epäselväksi, kuinka paljon se vaikuttaa rauhoittavasti tommoseen kaikkeen, missä on vähän enemmän actionia. En pysty suosittelemaan, että sitä laitettaisiin pyörään mitä aikoo esimerkiksi polkeen mettässä, koska ainakin se nyt vaatii aika paljon totuttelua toi niiaaminen, mitä se tekee noihin polkimiin, mutta Alamäki hommiin ehdottomasti. Kiitos kun katsoit tänne asti ja me nähdään taas ensi kerralla.